Embu vembu, mä löydät helposti ulkomailta. Tässä kartta. Hui! Tempu vempu vaan vuorokausien jonot. Tule ennen kuin muut kerke. Tempu vempu, mä oon koko vartalla passilla päästä kaikkiin laitteisiin melkein ilmaiseksi. Ja hätävivusta vetämällä mukava vartija saapuu paikalle. Anna kauhukaka roiskua gummituslaaksossamme. Hauskaa. Vempumaan kestosuosikki, pölvipuro, avoinna osan päivästä. Muista henkivakuutus. Osallistu maakuulu vempupalloturnaukseen. Ja huomio, taustalla valmistuu maailman korkein vuoristorata. Kun isäpuoli Lasse lähtee illalla galjalle, Lassi jättää mielellään lapsipuolensa bubulan hoidon. Lassi. Ja kun lapset ovat hoidossa, on aikuisella lupa ottaa kangesta kiinni ja kastella paikat. Rohkeasti eläintarhaan. Eläintarhassa on pelkkiä lehmiä, ei mitään muuta. Tule katsomaan omenia.